nyt tehdään tuosta lopputusta ärsyttävästä tulihevosrankkurista. Perkele, se ei osu. Minulla ei ole ennenkään. Nyt käy. Tän taas minä veinasin. Se on mysteeri. Yes! Osui. Ja ihan oikein kuole pois. Hyvä jätti. Jättiläinen pursuus sen palaseksi. Hehe. Mutta tässä seuraavaksi. Oh. Nyt paras lähteä. Tuo jätti alkaa kömpiä kaupungin toiselle puolelle. Pistettävä juoksuksi. Jaha. Sinut. Yes. Menee. Uusi. Terve Örki. En tiedä, että olet täällä. La. Ha! Se oli hyvä. Ai, sinä! Siitä sait sen. Voit sä tuoda vaan lisää niin. Voi teitä itkupilleja, olette rumia örkkejä. Ja sinä saat turpaan. Ruumis irti ja sut on hyvittää. Pää irti. Pääsinkö eteenpäin? Hyvä. Hyvä silleen. Silenti. En oo pelannut sitä ikinä. Enpä elä. Onko muitakin kaukana? Yes. Hei. Siitä sai. Kuole. Haha. Se kuoli. Otepas tästä vähän pisteet. Ja eteenpäin vaan. Eteenpäin vaan. En tarvitse elämää, koska mulla on täynnä. Hahaha. Auttaisin mielelläni, mutta minun pitää ainoastaan tappaa se. Ha. No. Plus. Nonni. Hyppy. Ja hyppy. Ja muistakaa, tämä on vain testivideoni. Tämä God of War 3 on testivideo. Miten mä pääsen tappamaan? Miten pääsen tappamaan tuo? Mysteeri. Miten? No. Ai. Nyt muistan. Tänähän tulee tuo trolli. Vaikka mä sanon sen viimein. Siinä ekassa videossa mikä epäonnistui. Ai. Et osu. Saa. Ahaa. Sulla on säänneen. Se on turvii. Ahaa. Turvaa. Ja nyt revitään silmä irti ja revitään noin.
Yes. Sulta lähti silmä. Ahaa, sulla lähti kilä. Vaan. Kuninkaan. Silmä. Ja sinä sun päällä on. Haha. Revittäpä sun pää irti. Sun pää lähtee irti. Yes. Joo, aluksi en tiedä mitä. Ekan kerran kun pelasin tätä demoa, en tiennyt mitä tällä päällä pitää tehdä, minne mennä. Mutta tässä oli seinä ja päät osoittaa tolleen. Että siitä paljastui, ovi. Joo, mä selitin sen siinä ekassa. Mikä lataus epäonnistui. No. Se haita. Selitin vaan. Sanotasin. Kuka? Oon muistanut teitä. Anteeksi, kidutin teitä niin paljon. Sinun kaveri siitä kuoli. Sinä kuolet. Se kolmas. Siinähän sinä. Aamulla ei jouska. Mihin pimeä? Voi täällä on pimeä. Ei tarvii elää. Joo. Ei tarvii näyttää. Lähetään. Nyt alkaa viimeinen jännityskohta. Muittakaa. Katselkaa. Kattokaa vaan. Viimeinen hyvä jännityskohta tästä demossa. Noin, hyvä. Yes. Tuo oli lähellä. Yes. Kuit oli lähellä. Ai. Ei. Hui. Meteoriittia, apua, ei! No. Yes! Siellähän on meidän iso kaverimme. Tämä oli God of War 3 demo. Ja tämä oli minun testivideoni. Eipä saavi Ei mitään ihmeellisestä sanottamaan. Ootte lopussa. Saatte kommentoida. Jos haluatte. Se on moikka moi. Ja minä olin Hyrs. Ja ensi kertaa ja uusiin pelailuihin. Se on moikka moi ja se on näkemiin. Hei!